Hei, hyvää maanantai-päivää sinulle. Eilen puhuin seurakunnassa kurssin tarkistamisesta ja käytin yhtenä esimerkkinä myöskin tätä Tuhlaajapojan tarinaa. Ja kuinka ollakaan tänä aamuna, kun otin David Wilkersonin Isän sydän -kirjan käteeni taas lukeakseni sieltä, mitä tälle päivälle on kirjoitettu, niin siellähän olikin tämmöinen teksti kuin armon alla. Ja luenpa sen teille. Tuhlaajapoika tarvitsi sitä, mitä apostoli Paavali nimittää mielen uudistamiseksi. Minusta on ihana lukea nämä vertauksen sanat. Silloin isä sanoi palvelijoilleen: tuokaa pian parhaat vaatteet ja pukekaa hänet niihin, ja pankaa sormus hänen sormeensa ja kengät hänen jalkaansa. Ja noutakaa syötetty vasikka ja teurastakaa. Syökäämme ja pitäkäämme iloa. Näin kirjoittaa Luukas 15 jakeissa 22 ja 23. Tuhlaajapojalla oli itsensä tuomitsemisen mielenlaatu, joka oli lähtöisin sielun vihollisesta. Sama pätee moniin Jumalan lapsiin nykypäivänäkin. Isämme iloitsee meistä ja ottaa meidät rakastaen syleilyynsä. Me luulemme kuitenkin nöyryyden tarkoittavan sitä, että kerromme Jumalalle, miten pahoja olemme. Ja ennen kaikkea olemme olleet ja muistelemme vanhoja syntejämme sen sijaan, että luottaisimme hänen rakkauden osoituksiinsa. Ajattelemme syyllisenä: hän on minulle varmasti vihainen. Olen suurempi syntinen kuin kukaan toinen. Kun palvelijat toivat talon parhaan puvun ja pukivat sen pojan ylle, se kuvasti pukeutumista Kristuksen vanhurskauteen. Isä laittoi pojan sormeen sormuksen merkiksi liitosta Kristuksen kanssa. Lopuksi hän laittoi kengät pojan jalkoihin, mikä kuvastaa sitä, että jalkaamme puetaan Kristuksen rauhan evankeliumi. Tämä rakastava isä osoitti näin lapselleen: heitetään pois nuo rääsyt, nuo omien ponnistustesi riekaleet, joilla olet yrittänyt minua miellyttää. Tahdon näyttää sinulle, miten minä sinut näen. Tulet minun talooni ja läsnäolooni uutena kuninkaallisena lapsena. Tulet minun poikanani, joka iloitsee minusta, et orjana. Käy siis sisälle rohkeasti. Sama pätee meihinkin tänä päivänä. Meidän täytyy uudistua mieleltämme siinä, miten uskomme Jumalan ottavan meidät läsnäolonsa. Koska meillä siis, veljet ja sisaret, on luja luottamus siihen, että meillä Jeesuksen veren kautta on pääsy kaikkein pyhimpään. Niin käykäämme esiin totisella sydämellä, täydessä uskon varmuudessa. Tuo loppu oli hebrealaisille kirjeestä 10, jakeet 19 ja 20 sekä 22. Ota nämä sanat sinun sydämeen. Nämä on just sulle. Ole runsaasti siunattu. Älä unohda, kuinka arvokas ja rakas olet isälle. Hänelle, joka juosten lähti vastaan, kun näki poikansa tulevan. Suurta siunausta
tuleviin päiviisi. Hei!